tässä. Mutta eiköhän se korvaudu tällä. Hei, kaatakaas meillekin paukut. Kestääköhän Tale tota ainetta? Ei mä kestä mitään vaan, mä oon faija. No niin, tässä odottelemme noita maljoja, niin mä haluaisin sanoa muutaman sanan. Isyys, niin se on miehen elämän tunteikkain matka. Kun mä aikoinaan näin Kalle vauvan, niin jokin mun sisimmässäni muuttui pysyvästi. Mä en osannut kuvitellakaan, että mussa voisi olla niin syviä ja voimakkaita isällisiä tunteita. Ja ne tunteet, ne vaan voimistuu, kun sä näet, että sun poikas ottaa ensimmäiset askeleet, sanoo ensimmäiset sanat. Ja kohta sä huomaat, että se valmistuu lääkäriksi. Isyys. Se on ollut suurin lahja mun elämässä. Talelle. Talelle. Jumala! Joit sä sen kerran? No joo, Mä voisin ottaa lasillisen vielä. Joo, no sehän vaan järjestetään. Joo. Hei, mennäänkö mekin? Siis messä vaan mulle. Mun tulee lämmin just niin. Näin. Kiitti oikeesti, että järkkäsit nyt tänne näin. Äijä kyllä. Äijä on hyvä äijä. Sit kun se kasvaa, se lapsi, niin mä lupaan sanoa sille. Mä sanon sille. Sun biologinen faija. Se on hyvä tyyppi. Se ei ole sulle faijaksi, mutta ihmisenä se on. Se on jalo ja upea. Jalo ja upea. Mulla on nyt jo ihan kauhean ikävästä. Mut joo. Hei, lähetään. Messa vaan. Siis mä tuun peräs kohta, niin. Konjakkia.